No, okei. Aikataulun kun pohdittiin, niin sitten oli vähän mielessä, että mä voisin heittää itse asiassa siitä asiasta vähän tarinaa, mikä aikanaan johti siihen, että mä päädyin tänne fasilitaattoriksi. Eli semmoista asiasta kuin ketterästä strategiasta. Et mistä siinä on kysymys, miksi sillä on merkitystä ja niin edelleen. Ja kun ajatellaan sitä ketteryyttä ja sitä maailmaa, niin lähdetään ensin ihan sieltä, että jatketaan vähän vanhaa ajatusmallia. Eli tässähän on semmoinen niin kuin iso lähtökohta, että jos on kriisi ja meillä on tiukka, jämäkkä strategia, niin miten se toimii semmoisessa maailmassa? Eli miten meidän elämässä, meidän järjestelmissä niin pystytään vastaamaan muuttuviin tilanteisiin. Kriisihän on muutos, se voi olla hallittu, se voi olla iso, se voi olla pieni, mutta miten tämä pelittää? Eli miten tämä kriisi ja strategiaparivalekko pelaa yhteen. Ja sitten kun ajatellaan vähän pidemmälle sitä organisaation toimintaa, niin meillähän pitäisi olla ainakin kohtuullisen selvänä pari muuta asiaa. Eli meillä pitäisi olla selvillä semmoinen kuin, tämä on tämä ikuinen sanahirviö, kohta joku huutaa bingo, missio, mitä varten ollaan olemassa. Ja sitten tietysti vielä se, että no mihin himskuttiin ollaan menossa. Eli se visio. Ja tuosta neliköstähän se meidän maailma oikeasti muuttuu ja muodostuu. Täällä on se muutos, täällä on se tekeminen ja nämä yhdessä muodostaa sitten sen toimen. Nyt kun me katsotaan tuota pakettia, että miten tuo toiminta rakentuu, niin silloin kun me ollaan kriisitilanteessa, niin kuinka usein kriisitilanteessa tulee oikeasti pohdittua näitä muita asioita? Otetaan tähän surullisen kuuluisa esimerkki, Nokian puhelin. Kun se myynti lähti laskemaan, niin kuinkahan hyvin siellä, en tiedä vastausta, mutta mietin vaan, että kuinkahan hyvin siellä tuli oikeasti pohdittua sitä perusasiaa, joka heillä oli kuitenkin vahvana sloganina. Connecting people. Miksi siellä ei sitten lähdetty luomaan uudenlaisia malleja, joilla olisi päästy hyppäämään kilpailijo edelle? Siellä tahkottiin niillä vanhoilla. Eli oltiin vanhassa strategiassa, vanhassa toiminnassa, koska meillä oli kriisi päällä ja vähän hukattiin tämä missio ja visio. Ja tämä on musta sellainen niin iso asia, joka pitää pitää mielessä. Koska sitten kun tämä paketti saadaan kokonaisuudessaan haltuun, niin silloinhan vasta toi strategia oikeasti muodostuu ketteräksi. Eli pystytään reagoimaan tilanteisiin. Se mikä tässä on sitten vielä paljon isompi juttu, joka vaikuttaa siellä ihmisten päässä, niin on se, että kun meillä on se toiminta, niin mikä sen toiminnan taustalla on? Siellä on pari elementtiä. Siellä on tämä helppo juttu, eli osaaminen. Ja sitten siellä on se, mitä on paljon vaikeampi mitata, paljon vaikeampi tunnistaa ja joka helposti unohdetaan. Siitä puhutaan kyllä sitten kahvipöytäkeskustelussa ja siitä puhutaan pikkujouluissa ja niin edelleen ja varsinkin selän takana. Ja se on se asenne. Ja mistä tämä asenne sitten tulee? Mistä se muodostuu? Niin asennehan lähtee rakentumaan aina. Pitää katsoa, että tulee värit kunnossa. Ajattelusta. Se mitä me ajatellaan. Jos me ajatellaan, että eihän tämä kuitenkaan onnistu, niin pikkuhiljaa päädytään siihen, että se ei kuitenkaan onnistu.
tai jos me ajatellaan, että kyllä mä tähän keksin ratkaisun, tämä onnistuu, niin yleensä sitten siihen tulokseen päästään. Ja se, mikä tätä ajattelua ohjaa ja vaikuttaa, niin se on se, mitä täällä tapahtuu. Jos tämä pelikenttä on kokonaan hallussa, niin me pystytään ajattelua viemään positiiviseen voittavaan suuntaan. Mutta jos meillä käy, niin kuin helposti käy kriisin tilanteessa, kun tulee kriisi päälle, niin meille tulee turvattomuuden tunne. Eli tulee pelko. Mitenköhän tässä käy? Mitenköhän mun käy? Käyköhän mun huonosti? Ja silloin kun siihen ansaan pudotaan, niin sittenhän tää tulee tänne. Toiminta lähtee toteuttamaan sitä, käyköhän mun huonosti. Ja silloin kun se lähtee toteutumaan, käyköhän mun huonosti, silloin se organisaation visio, me päästään eteenpäin, me yhdistetään ihmisiä, me saadaan aikaiseksi. Me toteutetaan meidän missio. Niin näitä käy sillä lailla ikävästi, että nämä katoaa. Jäljelle jää ehkä strategia, josta pidetään tiukasti kiinni. Meillä on se yksi strategia. Me ei päästä tänne ketterään, koska me ei uskalleta katsoa se vanhan strategian ulkopuolella, koska meitä pelottaa. Ja silloin se kriisi vie meitä, eikä me viedä sitä kriisiä. Ostatteko tätä väitteitä? Kyllä, varmasti näin on. Ja sitten vielähän se mikä on tämän aikaisemminkin sanonut, että kun on ollut tämmöisiä hankalia tilanteita, niin kyllähän silloin niin se näkö